on päivä, mitä mä oon odottanut niin paljon. Ja samalla mä en oo tiennyt tästä päivästä kauhean pitkään. Kaikki varmaan luki otsikosta. Meille tulee kissa. Mä haluan kertoa teille sitten vähän lisää tästä meidän uudesta perheenjäsenestä. Ja miksi mä en oo tiennyt tästä kauhean pitkään. Mä haluan näyttää, mitä me ollaan nyt ostettu jo tänne kotiin valmiiksi. Eli meillä on tämmönen pieni raapima kiipeilypuu. Sitten tietty peti. Toinen raapimapuut. Ja sitten tietenkin vessa. Siihen saisi tommosen kannen päälle, mutta me ei nyt laiteta sitä. Ja vesi ja juomakupit. Musta tulee ensikertalainen kissan omistaja, niin kuin ihan virallisesti. Mä oon ollut semmonen kissatäti Magnukselle. Niin oot. Tää on hassua, että vuosi alkaa niinku siisteimmän mahdollisella asialla. No niin. Mikäs se siellä onkaan? Siis mä en voi vaan uskoa sitä, että meillä on nyt tää kissa tässä sylissä. Se on niin söpö. Se on niin pieni. Eli tää kissanpentu, mikä meille nyt saapuu just, niin hän on siis bengali. Mä veikkaan, että monella tulee bengalista mieleen se semmonen ruskea, semmonen leopardin näköinen. Mutta tää on vähän erivärinen. Tää on siis snow blue ja sit se oli joku mink. Ja näitä oli siis tässä pentuessa 2. Yksi tyttö ja sitten tää yksi poika. Se on eka kertaa ilman sen siskoa. Mut joo, nähdään kotona, koska tässä autossa nyt ei ole mitään nähtävää. No niin, nyt avataan tää häkki tästä näin. Nyt hän saa tulla sieltä itse ulos. Ja saanko esitellä? Tässä on Beni. Meillä oli tosi paljon eri nimivaihtoehtoja, mutta Beni tuntui niistä sopivimmalta. Beni sai tutkia rauhassa omaan tahtiin ja alkuun me oltiin rajattu kodista vain toinen makuuhuone ja olohuone. Myöhemmin sitten tutkitaan koko asunto. Alussa Beni oli jännittynyt ja se onkin ihan ymmärrettävää. Se on vähän niinku robottiimuri, se käy kaikki paikat eka läpi. Ja vitsi, se on leikki se kaveri. Kuitenkin meidän yllätykseksi Beni olikin lopulta melko rohkea. Uskaltautui tulla leikkimään ja hän jopa söi hyvällä ruokahalulla. Kasvattajakin varoitteli, että ruoka ei välttämättä maistu, koska tulee niin iso muutos elämässä. Me saatiin kasvattajalta mukaan tämmönen lelupaketti. Meillä oli kyllä omakin, mutta avataan nyt tää. Vähänkö söpöö? Katsotaanko se leikkii sen kai itse? Hirveästi leluja sulla. Mut Benihän on vielä tosi pieni tällä hetkellä. Siitä on kasvamassa semmonen todennäköisesti aika iso bengali, koska sen isä on 7 kiloa ja äiti on 5,5. Ensimmäinen päivä meni siis paremmin, kun voitiin edes kuvitella. Beni on aivan superrohkea pentu. Meillä on kotiuduttu todella hyvin ja todella nopeasti. Ja Beni on osannut käydä hiekkalaatikollakin niin hienosti. Mulla on olo ihan kuin semmoisella luontodokumenttikuvaajalla, kun mä kuvailen täältä eri kulmista ja sijainneista sen menoa. Hassua, miten ennen kuin olin tutustunut Roniin, niin en oikeastaan edes tykännyt kissoista. Tai mulla oli oikeastaan vain huonoja kokemuksia kissojen kanssa. Ronilla oli kissat Magnus ja Morris ja ne oli aivan ihania. Ja niiden kautta mä rupesin tykkäämään kissoista tosi paljon. Ja nyt mulla on oma kissa. Nyt on päivä 2 ja tää päivä alkoi tosi aikaisin. Roni lähti lentokentälle, niin me jäädään nyt Benin kanssa kahdestaan. Tän videon aikana te tuutte näkemään, miten Beni tulee reagoimaan kassuun ja kiiraan. Siis vitsi, se on rohkea. Siis, se on siis niinku kiipeily mun olkapäällä, tullut mun syliin, mut nyt rohkeuttakin on tullut ja ruvetaan liikkumaan täällä kotona paljon enemmän. Mun pitää tehdä tämmönen pieni askartelu. Nimittäin me laitetaan nyt pahvia tonne sohvan rakosiin. Mä ajattelin, että ei se tonne mahu. Se on tunkenut sinne jo kerran. Ja sinänsä se ei haittaa, että se niin menisi ehkä sohvan alle, mutta koska tää on levitettävä sohva ja toi on tosi monimutkainen, niin mä en tiedä, että voiko se jäädä jotenkin jumiin tonne. Niin nyt ihan kaiken turvallisuuden vuoksi me peitetään se. Oi, oliko hyvä tunne? Tää on siis todella kaunis tää. Ei, sitä ei kuulu syödä. Tää on varmaan vaan vähän tämmönen väliaikainen ratkaisu. Joo, tää ei nyt ihan kauhean kivalta näytä. Me myös tilattiin tämmöiset valjaat Benille. Kissanpenun valjaita ei oikein löytynyt kuin 2 värissä, niin ne oli nyt niistä se parempi vaihtoehto. Mä laitoin nää nyt tuohon maahan silleen, että se vähän niinku saa ite rauhassa tutustua näihin ja sit nää ei tule ihan yllätyksenä, kun me jossain kohtaa ruvetaan harjoittelemaan näiden laittoa. Nyt sä luulet, että tää on lelu. Tää tunneli osoittautui aivan sairaan hyväksi käytännössä itse viihdyttämisvälineeksi, koska nyt mä pystyn niinku tekemään töitä ilman, että mua niinku koko aika, no en mä nyt voi sanoa, että häiritään, mutta se pitää sen viihdyttyneenä. Nyt harjoitellaan valjaiden laittoa. Onks tää eka kerta? Niin helpoin valjastettava. Oho, ne meni väärinpäin. Älä pure noin, hyvä. Sä oot ihan todella hämmentynyt, että mikä tää juttu nyt on. Mut sä tuut rakastaa, Beni, näitä valjaita, kun sä tajuut. Hei, Beni. Kun sä tajuut, mitä kaikkea näiden kanssa pääsee tekemään. Niin nyt on valjaat. Nyt voidaan mennä. Eli oli hyvä ainakin valinta, että ne ei ole niinku häiritsevä. Nyt sä oot valmis ulkoilemaan.
muista niiden olemassaoloa enää. Ja nyt on vihdoin sen aika, eli Beni pääsee tapaamaan Kossua ja Kiiraa. Ja tämän lisäksi Beni tapaa sulokoiran. Tästä tulee mielenkiintoista, mutta tämähän on nyt jo päivä mikä? Mones 5? Melkein viikko ollaan jo. Niin. Sieltä tuli oikea vastaus. Mut joo, nyt lähdetään kohti Kassu ja Kiiran kotia. Mut onneksi Beni on tottunut sen kasvattajan luona jo koiriin, koska niillä on ollut koira siellä. Moi, sulla moi. Se on siellä semmoisessa kippurassa. Mut se on kyllä hyvä, että se on tottunut, kun se ei näytä niinku kuitenkaan ihan järkyttyneen. Onks hassu, mitä on kissanpentu kotona? Ja. Tää on aina niin mielenkiintoista nähdä, kun 2 eläintä tapaa keskenään ensimmäisen kerran. Niin tuolla mun takin takana järkyttyneen. Nyt tulee samalla Benin ensikosketus ulkoilmaan. Tää on nyt eka kerta, niin ei oo paljon pahemmin tullut kokeiltua. Kuinka söpösystä Kiira Beni on? Mikä kautta 10? 10/10. Tuleeko niistä kavereita vielä sulonkaan? Kiira vähän epäilee. Voiko se on rohkea? Se on tosi rohkeana täällä. Oi, nuoleeko se sua? Käyt sä uima-altaassa? Beni menee uimaan. Ei kannata hypätä sinne. Noi, haluuks se sun syliin? Haluu. Oi, se tuli sinne Kiiran syliin turvaa. Hieno. Nyt on Beni tutustunut suloon ekan kerran. Ekan kerralla on aina vähän jännittävää kummallekin, mutta seuraava kerta on jo ihan erilainen. Hyvä. Noniin, me lähdetään. Moi moi. Oliko kiva nähdä Beni? Oli. Moikka. Vitsi, Beni on rohkea. Niin on, tosi rohkea noin pieneksi kissaksi. Tänään ei ihan niinku oltu vielä parhaita kavereita Sulon kanssa, mutta nyt Sulo on nähnyt Benin. Ehkä ensi kerralla, sitten seuraavalla, pikkuhiljaa. Ja nyt Beni saa maistaa ensimmäisen kerran naudan lihaa. Maistepa. Se on liha. Onko se oudon limasta? Ei täällä ole mitään. Mitä tapahtuu? Ja nyt mä haluan kertoa teille, miksi me päädyttiin just Beniin. Ja oliks tää mulle täysin yllätys? Eli me ollaan siis Roninkaan mietitty kissanpennun hankintaa jo aika pitkään, koska Ronin vanha kissa Magnus kuoli viime syksynä. Hän oli jo 19-vuotias. Jokin aika sen jälkeen me ollaan oltu silleen, että vitsi, kissa olisi kyllä aika kiva. No, sitten täällä Espanjassa me käytiin katsomassa pentuja, ja yksi niistä pennuista oli Beni. Sitten me oltiin silleen, joo, otetaan Beni. Mut sitten mulle ilmoitettiin, että me ei saadakaan sitä, koska se oli jo varattu meitä ennen. Mä olin sit oikeesti ihan supersurullinen. Sitten mä olin vaan silleen, no ehkä me joskus saadaan kissanpentu, että se nyt ei oo sitten Beni. No jouluaattona mä sain semmosen kääröpaketin. Ja te varmaan arvaattekin, mitä siellä käärössä oli. No siellä käärössä oli kuva Benistä. Mä siis menin aivan shokkiin siitä. Sitten uuden vuoden päivänä me haettiinkin Beni. Ensimmäinen viikko on mennyt tosi hyvin. Beni on kotiutunut todella hyvin. Alkuun se pelkäs asioita, nyt se ei enää pelkää mitään, ei pelkää roboimuria, ei pelkää ääniä, mikään ei pelota. Me ollaan aloitettu klikkerikoulutus. Tulevaisuudessa ihan varmasti tulee lisää videoita Benin kanssa. Laita kommentteihin, millaisia videoita te haluatte. Muista, että mun kanava tilaukseen ja nähdään ensi videossa. Moikka!